Joo, moi. Mä nyt vähän filmauttelen semmoista. Mä lähden tää Oulan kanssa tonne Jämille. Lähdetään pyörillä. Mennään telttailemaan. Ja sitten huomenna me lähdetään Kankaanpään Kustomeihin. Joo. Näin. Näin. Näin, joo. Yllättävän matalalla vesi. On. Oh, yllättävän vihreä. Vetreä vihreä. Tää voi. Onko hyvä? Anna nyt tänne. Today we taste some lähde vesi. Se on lähde vettä. On se lähde vettä. Se on. Se on raikasta hyvää kyllä. Joo, siis tuolla on laavu ja toi me laitetaan teltta tähän. Tässä on hyvin tasasta. Mä laitan tämmösen kumpareen päällä. Huomenna pitäis toi sataa koko päivän vettä, mutta ei se pitäis meitä haittaa. Tää pitää tyhjentää kävyistä ja laittaa teltta kuntoon, joten en mä tiedä, varmaan tai montakee tripodilla. En tiedä, kattoo sitten. Matkamme lienee kohti, en mä tiedä onko tuo lintutorni vai joku torni, mutta torni se on. Joo, ääntä kuuluu tuolta tännekin saakka, mutta täällä me nyt kulutetaan aikaa ja sitten tullaan jossain, kun ehkä mennään takas teltalle ja syödään vähän puuroa ja vastaavaa. Joo. On kyllä nyt hyvää puuroa. On tää hyvä. Mitä se oikeesti kuuluu tänne asti? Me ei nukuta ensi yöllä. Musta tuntuu, että se on parempi, että ne valvotaan. Kato, kun asia on nyt näin, että nyt kun tätä puuroa on näin vähäsen, koska me keitettiin vettä ja aivan liian vähäsen. Mm. Niin toi, nuollaan nää lautaset puhtaaksi. No joo. Tässä me pistetään Iivari, joka unohti käsipyyhkeä, tiski ja varat kotiin. On, onko sinulla käsipyyhkeä? On. Eipä perseessä. Muuta. Pistetään sut polkeen tonne Jämille, laitetaan ja pistetään tää sinne ravintolan tiskikoneen.
pääsee sitten hyvää yötä. Käsinäkin nukkuu. Tässä näet vuorisen pesutuokiota. Perkele! Hän pesee kuin ammattilainen astioitaan fairilla. Kastelit sitten kuvaus jäpän. Hän laittaa lisää vettä tonne ja varmaan pyörittää sitä siellä jotenkin. Kyllä, hän on erittäin hyvä. Joo, huomenta. Meni ehkä vähän pitkäksi tuo yö. Tultiin teltalle joskus vasta ehkä kello 12. Joo. Joo, kello on nyt 12 ja meillä on nyt tavarat kasassa ja toi teltta laitettu purkkiin ja me lähdetään sitten tonne kotiin päin. Että oli tää nyt hieno kolmen päivän retki, joo. Joo. Ja tämmöstä. Varmaan lopetan tämän vlogin tähän, mä en tiedä enempää kuvata tässä nää matkalla. Että helppo, kun ootte kattonut tähän saakka tätä. Tää oli hieno retki kustomeihin ja joo, tehdään näin. Loppu.